Moro vaan katsojat. Se olisi sitten Pohjoisen Panorama-konferenssin mestaruuskrapula viimein kärsitty ja aika lähteä kuulkaas uudelle kaudelle. Siihen startataan pikku uutisilla heti tästä alkuun, että minkälaista joukkuetta mä oon lähtenyt rakentamaan. Niin, no, ensiksi otetaan lainapelaajat, jota tänne Alfretoniin on tälle kaudelle tulossa. Niin, Fulhamista on tulossa Ryheem Sekleford-niminen oikea laitapakki, hyökkäystä tukeva pelaaja, sen takia mä tätä nyt vähän niin kuin notinkin, ja saadaan tuonne oikeaan laitaan kanssa vähän tällaista ryminää ja keskitykset, jos vaikka tulisi päähänsi. Ja toki Jack Hartleyn kanssa solmittiin myöskin lainasoppari. Hartleyhan oli meille jo viime kaudella erittäin, erittäin hyvä pelaaja ja on vaan parantunut tässä koko ajan. Paranee. Ja sitten Oliver Byrnen kanssa, nuori maalivahti, 18-vuotias, solmittiin tuossa 2 vuoden soppari. Itse asiassa varmistui justiinsa viikko ennen tätä kauden aloitusmatsia, niin varmistui, että Byrne tulee meille 2 vuoden sopparilla pelaamaan. Ihan kelvollinen ja kehityskelpoinen yksilö. Sitten on vähän kokeneempaa kalustoa, Andy Sandel kirjoitti myöskin meidän kanssa sopparin. Chippenhamista hommasin, target meni ihan ok arvot tälläkin jannulla. Dominic Knowles, se oli tuolta Harrogateista hommasin ihan vaan niin kuin maali tykkiin ja koitan saada kaveria pelaamaan. En tiedä, onhan mulla edelleen siellä Chuancho Mukoo, mutta tää on ainakin arvoiltaan hieman parempi. Mukoo on snadistin nopeampi, mutta en tiedä, harkkakausi meni molemmilla ihan ok. Michael West on sitten se suurin rahaerä, mikä meni mun siirtokassastani, niin Michael West Gatesheadistä 20 000 puntaa. Semi-OK arvot tuohon. Pelaa tällä hetkellä oikeata laitaa. Osaa pelata aika hyvinkin niin kuin oikeata laitaa. Puolustavana keskikenttä oikein laiturina ja ihan normaalina laitana ja sitten hyökkäävänä. Että tähän mulla, vaikka nyt näyttäisi, että kurrentability ja toi potentiaali ei mukaan olisi kasvamassa enää, niin mulla on kuitenkin niin kuin luotto, että Michael Westistä tulee meille ok pelaaja. Ainut vaan, että toi stamina on aika heikko tällä hetkellä, mutta natural fitnessiä löytyy 16, niin eiköhän se sitten lähde kuntoilulla paranemaan. Sitten hommasin tällaisen puolustavan keskikenttäpelaajan Clovis Campion Forest Greenistä. Siihen upposi kans, Clovisiin upposi 16 000 puntaa rahaa. Ja, no mutta on pelannut sitten erittäin loistavasti nämä harkkapelit. Sitten on Jack Obersteller, vasen laitapakki. Kuten näkyy, crossingia löytyy, triplingia löytyy. Osaa merkata pelaajat ja taklata ja on ihan kohtalaisen nopeakin. Ja Obersteellerin mä ostin 8000 punnalla tuolta Macclesfieldistä. No sitten heitin vähän niin kuin ongenkohon vesille ja koitin, että lähtisikö täältä mun joukkueesta tällaisia pelaajia pois, jotka tienaa pirustiin ja jolle joko joutuu maksaa pirusti, niin no heitin eka Jamie Jacksonin, vaan niin kuin koitin, että lähtisikö se tuolla omalla arvollaansa 12 000 punnalla, ja niinhän siinä kävi sitten, että Grimsby-joukkue halusi Jamie Jacksonin ostaa, ja minähän sanoin Jamille, että kiitos ja näkemiin, loistavasti palvelit viime kauden, mutta nyt on aika päästää 30-vuotias jo veteraanipelaaja paremmille laitumille.
Ja toinen kaveri, joka lähti, oli Tom Allani. Ja Tom Allani Oldham maksoi 20 000 puntaa. Se oli kyllä sellainen tarjous, että en voinut kieltäytyä. Tom Allani ei sopinut tuohon meidän pelityyliin, missä mä ajattelin niin kun laittaa näitä mun laitapakkeja hyökkäämään ja tukea hyökkäyksiä sivustoista. Allani ei oikein osannut keskityksiä, eikä se oikein osannut kuljettaa palloa. No, tässä sitten harjoituskauden pelejä. Alkuun otettiin kuokkaan noilta vähän kovemman luokan joukkueelta. Aston Villalta, Charltonilta, Cardiffilta, Barnsleyltä, Chesterfieldiltä ja Bradford Cityltä. Ihan, no, oli siellä Barnsleyta vastaan, me tarvittiin johtaakin peliä 2-1, mutta se kääntyi sitten lopussa. Lopussa ihan vaan niin kuin vastustajan paremmuuden vuoksi kääntyi meille tappioksi. No, tuli siellä sitten pari ihan hyvää voittoa. Ja, no, Lincolnia vastaan otin siinä solmin niiden kanssa harkkapelisopimuksen ennen kuin edes tiesin, että millainen kausiohjelma meille tulee, niin hyvällä tuurilla saatiin Lincolni tähän just viikko ennen kuin kausi alkaa, ja kauden eka peli on sattumoisin sitten vielä Lincolnia vastaan, ja molemmat näistä oli kotipelejä. Kun me nyt jo voitettiin harkkapelissä 2-0, niin mulla on ihan hyvä luotto siihen, että tästä kauden avausottelustakin saattaa tulla kuule 3 pistettä. Mutta ennen sitä mennään katsoa muutama highlight-tilanne tuosta meidän harkkakaudesta. Ja sitten highlightien jälkeen takaisin tänne studioon. Ja joo, siinä kävi kuule tälläkin, että irlantilainen Limerick FC tarjosi mulle tuossa sopparia sinne pelaamaan tai manageroimaan Irlannin pääsarjaa, mutta kieltäydyin suoraan tehtävästä. Limerick on itse asiassa pahnan pohjimmaisena siellä sarjassa, että ei oikein kiinnostanut. Ja Alfredonin kanssa mulla on syvä luotto siihen, että tällä joukkueella päästään pitkälle. Ja niin, ja sitten ne, jotka haluat tietää, että mitenkäs tämä meidän suomalaispelaaja Teemu Kuusela on pärjännyt tässä. Ok, Teemu on peluutettu. Teemu on peluutettu paljon, ja tässä näette, kuulkaas, kuinka poika on kehittymään päin. Ihan hyvältä näyttää. Ei muuta kuin lisää vaan ykkösjoukkueessa peliaikaa. Ja tällä kokoonpanolla lähdetään muuten sitten Lincolni-matsiin. Jahas, tällaisella taktiikalla Lincolni taas yrittää pelata. Tuommoinen sumppu tuossa ylhäällä keskellä. Ei muuta kuin siitä parit jannut tiukkaan vartiointiin ja laitapakit toki. Siitä vartiointia. No, lähetetään näille hyökkääville keskikenttäpelaajille eka vähän, että onko niillä kovia syöttäjiä siellä, eipä juuri. No siinä on, sille voisi antaa vaikka taklaustakin vähän. Muldooni, Jack Muldooni, eipä sekään nyt kyllä kova syöttelijä on. Tuosta valmiiksi. Siihen closing downi. Ja täältä myös Oktoberille closing downi ja Beaversille closing downi. Ja team talkki. Let's give the fans something to cheer about. Joo, se on ihan hyvä. Aha, siellä on Clovis Campio on vähän stressaantuneen oloinen, mutta
Eli pienellä kannustuspuheella näyttäisi olevan onnellinen. Eli Knoll Sandeli kärjessä meillä, Hartley Campio, Tanoi West on keskikenttä, Obersteller, Hiittoni, Perri Paling puolustus ja Oliver Byrne aloittaa meillä maalissa, nuori lupaava maalivahti. Siitä lähti käymään otto. Hartley heti hakee sieltä palloa. Jack Hartleylla meillä on hyökkäysmentaliteetti päällä. Pikku kikat siinä. Beavers hoitaa pallon yli sivuraja. 4 minuuttia pelattu ja meillä näyttäisi olevan pari laukausta jo. Yksi kohti maalia ja muutama laukaus ohitteja. Vastustaja tuntuisi rikkovan vähän meitä enemmän ja meillä tuntuisi olevan toi pallo tässä ihan hyvin. En tiedä, 33 minuuttia pelattuja laukauksia näyttäisi tulevan, mutta vaan 3 mennyt maalia kohti. Jotain tässä pitää puoliajalla jätkille. No, ollaan kuitenkin kannustavia täällä. Ketkä täällä on nyt pelannut hyvin? Mennään tuolta kattoon. Siellä on Sam Perry pelannut kohtalaisen heikkoa peliä. 6,5 keskiarvo. No, heikko ja heikko, mutta heikoin keskiarvo tällä hetkellä koko tiimistä. Tarvitsen heittää sille vielä vähän Perrille täältä Team Talkista, että en ole tyytyväinen. Joo, se näyttäisi olevan sillä. Luke fired up. Joo. Siellä on Hartley. Sitten tässä nää kuulee Hartley supportille ja Oberstellerille heitetään hyökkäävää tuolta. Meillä on nyt huono siinä, kun se Tomallani lähti, niin meillä ei ole vasenta pakkia vaihtopenkillä oikeastaan lainkaan. Mutta hyvin näyttäisi olevan Oberstellerillä toi kunto kohdillaan. Katsotaan vielä täältä, kuulkaas toi positional heatmappi Lincoln. Elikkä Lincoln pelaa. Joo, meillä on vähän. Pitäisikö meidän koittaa hyökätä tuon oikean laidan kautta. Katsotaan vielä nuo syötöt. Lincolni. Ketkä siellä on syöttänyt? Kiipässä on tullut October, Alan Power, Matt Sparrow ja Matt Reed. Eli siitä sitten vielä October. Ja voisi laittaa vielä, että Weaker Foot, Matt Sparrow, klousataan sitäkin, Weaker Foot ja Poveri mulla onkin tuolla jo aika hyvässä vartioinnissa. Ihan hyvältä näyttää vielä, kun pystyttäisiin realisoimaan nämä meidän laukaukset kohti maalia ja muuten siihen voidaan tehdä täältä heti pieni muutos, että work ball into the box. Sen pitäisi auttaa jo aika paljon tässä, että alkaa olla verot menee viuhumaan kohti peskaria. Puoliaika alussa ja Samberi ottaa heti sitten keltaisen kortin. Se ei oikein. Knowlesi pelaa kyllä erittäin heikkoa peliä tuolla kärjessä. Taidaan ottaa mukoon kentälle ihan kohta, ellei tästä nyt sitten tuu meille avausmaali. Palingi heittää Tanoi. Siinä oli vähän rikettä. West Tanoi. Ja kulma potkuksi menee. Siellä pitäisi olla. Jack Hartley antaa kulman. Ja toinen kulmapotku. Se oli ihan kohtalaisen vaarallinen paikka, mutta ei pystytty voittamaan pääpallotilannetta. Hartley, kulmapotku siihen. Ja vastustaja Lincoln karvaa pallon pois. Ja jahas, Jason Palingi nyt näyttää huonolta. Älä nyt vaan anna sitten punaista korttia. Keltaisella kortilla säilytti huku. Nyt täytyy
tehdä täältä, kuulkaa, sellainen pikku vaihto, että heitetään Juanjo Muko Dominic Knowlesin tilalle. Ja pitäisiköhän sitä alkaa heittää Teemu Kuuselaakin kentälle, saisi sekin peliaikaa. Kamdio on pelannut hyvin, alkaa olemaan vaan aika väsynyt, mutta ei vaihdeta vielä. Heitetään kuitenkin varmuuden vuoksi, otetaan toi Palingin pois tuolta laidasta, heitetään sinne tämä meidän uusi Shekle-Fordi pelaamaan. Annetaan täältä vielä, että luottoa löytyy näihin miehiin, niin ne yleensä vähän lähtee paremmalla innolla pelaamaan. 62 minuuttia pelattu ja näyttäisi kyllä niin kuin noiden laukauksien ja statsien mukaan tämä pitäisi kyllä tulla meille tämä peli. Lincolnilla rajaheitto, sitten hyvällä usku pääpelaamisella Sandeli löytää Mukoon. Muko kattoo missä on miehiä, Rampio. Hartley nousee, keskitys siitä, nyt anna keskitys jo, tarjoaa aikaisemmin se Jack Hartley, perhana aikaisemmista keskitystä. Obersfelleri, Telleri, mikäli ja onko. Shekle-Fordi, West, isolla rahalla hommattu pelaaja. Sanoi vaihtaa puolta sinne Obersteljelle, nopea jatkosyöttö Hartley, ja Hartley ajaa sisään ja painaa pallon etunurkasta maaliin. Hyvä Jack Hartley. Just pääsin sanoa, että pitäisi syöttää aikaisemmin, mutta kyllähän se käyttää paremmin, että tehdään maali. No 1-0 johto, 73 minuuttia pelattu. Jack Hartley, loistava lainapelaaja. Sieltä se vaan nousee ja löytää sieltä tolpan vierestä sen verran tilaa, että vastustajan maalivahti on yllätetty. Komeasti on tulossa nämä 3 sarjapistettä meillä nyt ainakin toistaiseksi. Vaihdetaan nyt toi Tanoi tuolta. Heitetään Kuuselan Teemulle vähän peliaikaa. Sitten central midfielder ja support rooli. Ja tuosta noin. Ja viimeinen 7 minuuttia starttaa. Hyvältä näyttää. 3 pistettä tulossa kauden avauspelistä. Mutta 2-0 voitettiin samainen tiimi. Tulipas muuten pitkä rajaheitto. 2-0 voitettiin samainen joukkue kauden alkuun edeltävässä harkkapelissä, että kun tämä vähän on huonompaa peliä kuin. No toisaalta Sandel saa siellä pallon, keskittää ja Kuusela puskee. Siinä pääsi heti Teemu Kuusela osoittaa vaarallisuutensa ja Farman saa noukittua pallon sieltä alalaidasta. Ja Hartley ja loppuvihellystä vaille valmistaa ottelu. Ja tuomari kaivaa pillin taskusta ja viheltää pelin poikki. Ja 1-0 voitto kauden avauspelistä. Tähän voi olla kyllä ihan tyytyväinen. Katsotaan, annetaan täältä eka. Hyvä voitto oli, pojat. Jack Hartley, player of the match. Sille vielä, että olen erittäin tyytyväinen voittomaalista. Hartley, no 7. avauskierroksen jälkeen. Siellä on muutama tehnyt vähän enemmän maaleja. FC Halifax johtaa 3 maalia tehnyt ja 1 päästettyä. Ihan olen tyytyväinen kauden avausta.